Hyvää päivää. Haluan esitellä tämän meidän leffan. Kaikki alkoi siitä, kun luin lehdestä, että kuka tahansa voi hakea taksilupaa. Ja sitten minä päätin hakea taksilupaa, tai luvan. Tällainen seikkailu siitä sitten tuli. Haluatteko nähdä? Tilaseksi se taksi? Totta kai tilasi. Mitä se nyt viipyy? Tilaseksi se kirjoitu se taksi? No en tietystikään. Ihan uusi taksi. Morjens, mä oon teidän uusi taksi, koska mä sain tänään semmosen luvan, että mä saan viedä teitä paikasta. Ihan mihin paikkaan itse haluatte. Onko se limusiinitaksi? En mä tiedä vielä, ei ole vielä jaettu takseja, täytyy nyt odotella. Pomo tulee pian ja antaa taksin meille. Päivään. Minulla on nyt taksi teille. Jokaiselle. Jokaiselle kaksipyöräinen taksi. Ei ollut muita kuin nämä kaksipyöräiset taksit teille. Tämä Markus sitten vetää tätä joukkoa noilla takseilla. Niin, huitti nousi muutenkin niin kuin paras pyörien päälle. Mihin meidän kannattaisi mennä täällä huittisissa? No, mistä te olette kiinnostuneet erityisesti? Kulttuurista. No, sitten huittisista löytyy tuo kaupungin museo, joka on tuo keskustassa. Et sieltä kannattaa käydä. Sieltä löytyy näyttelyitä esimerkiksi Lauri Leppäsestä ja Risto Rytistä. Heistä saa lisätietoa sieltä. Ja sitten museon lähellä on myös huittisten keskiaikainen Pyhän Katariinan kivikirkko. Sekin on hieno kulttuurikohde. Ne on semmoista kaksi merkittävintä kohdetta, joita mä voisin teille suositella. Ja sitten huittisista löytyy muitakin tällaisia kulttuurikohteita, esimerkiksi huittisten vanha pappila. Siellä toimii nyt tilausravintola. Missä se meidän matkajohtaja oikein on? Niinpä. Tähän pitää olla kulttuuriitto piti olla ja se meni jonnekin re. Nyt sinne Nevada lähti nyt jonnekin. Tätä nyt odotellaan. No, ihan älytöntä, eikö se ootki? Mulla oli tota lakisääteinen kahvitauko, ja ennen se jatkamaan matkaa taas. Jes. Haluatin vaan jotain kuulua. Ja sitten tässä huittisten ympäristössä, tai oikeastaan keskustan ympäristössä, on esimerkiksi Purjärvi-Isosuon kansallispuisto. Osa siitä sijaitsee huittisten alueella. Että sielläkin voi käydä. Ja sitten myös Ripovuori on hyvä näköalapaikka. No mitäs verkuille kuuluu? Onks kaikki hyvin? Miks ette puhu mitään? Eri paikkaa lähti meitä, niin kuin, me lähti eri suuntiin ja hän lähti toiseen suuntaan. Aika monen matkanvetoja meitillä. No, täällähän on hyvin rikas kulttuurielämä ja tämä Huittinenhän on tämmöinen vahva agraaritaustainen maaseutukaupunki tänä päivänä. Että täällä on hyvin paljon erilaisia aktiviteetteja löytyy moneen makuun tänä päivänä. No, mitäs tota. Onko toi makkara niin semmoista kulttuuria? Makkarahan on mitä parhainta suomalaista lihakulttuuria ja se voidaan laittaa vaikka minkälaista loppujen lopuksi. Makkara toimii komponenttina eri aterioissa ja ihan sellaisenaan se sopii kesällä nyt kun aurinko paistaa, niin mikä on sen parempi kuin makkaran grillaaminen. Ja myöskin talvella se käy aivan yhtäläisesti vaikka saunan kiukaalla lämmitettynä. Joo, että se on semmoinen monikäyttöinen. Se on monikäyttöinen, kyllä kyllä. Sopii salaatteihin, sopii keittoihin ja niin edespäin. Että siinä vaan mielikuvitus on rajana. Me ollaan poljettu 30 kilometriä, niin nyt mennään pieni lenkki ja lähdetään pienelle lenkille, että
pysyy paikat vetreinä. No, se oli aika kiva linkki. No niin oli. Niinpä. Se oli hauskaa. Juu. Niin se 6 kilometriä menee niin, että pauka. Juu, ei se tullut missään. Me ollaan tää vanhalla VPK ja mulla on tässä tämmönen tyttö. Kerropas kuka olet? Rajaniemen Anna, eli paikan omistaja nykyisin. Toinen omistajista. Kerro jotain tästä paikasta. Eli tää historiallinen rakennus on nykyään tosiaan ravintola käytössä. Ja sitä ennen tässä on ollut kaikenlaista, mutta ravintola tää on ollut 10 vuotta. Ja sitä ennen tässä oli 60-luvulta asti elokuvateatteri. Moni huittislainen varmaan muistaa tämän siitä, että on käynyt elokuvissa täällä. Ja tällä on aika monikäyttöinen menneisyys muutenkin tällä talolla. Että tämä on 1200-luvun lopulla rakennettu. Ja tosiaan vapaa-palokunta osti tämän itselleen 1904. Ja ne tosiaan omistetaan ihan tähän 2000-luvulle asti. Tässä oli sitten vuokralaisena kaikkia punakaartista alkaen. Täällä on ollut teatteria ja näytelmiä ja sitten tosiaan sotilaskäytös ollut ja palokunta on kuivannut tosiaan letkujaan tuossa näyttämöllä, että monenmoista on tää talo nähnyt historiansa aika. No pääsääntöisesti meikäläinen vastaa täällä enemmälti kaiken sortin leipomisesta, mitä täällä tapahtuu, ja sitten pyöritän tässä sellaisia keittiön yleisiä asioita ja tämmöinen sekatyömies. Kaikki rakennuksen kunnosta pitoon, pirosta leipomiseen, niin kaikki siltä väliltä kuuluu toimenkuva. Jaha, meillä on 8 paikkaa vielä jäljellä. Ja me ollaan nyt tässä harjoiteltu, että me voidaan vissiinkin jatkaa matkaa. Voi harmi, sut on nyt peruttu se taksilupa. Te nyt joudutte kävelemään tämän loppumatkan. Että onnea vaan teille. Onnea, kiitos. Mulla on lopputili, et mä taidan kävellä kyllä kotiin. Morjens. Tällainen siitä sitten tuli ja taksilupa meni, mutta hyvä leffa siitä sitten tuli.